Ja mun aiheena tänään on itse asiassa kaksi valtaistuinta. Siis Jumalan valtaistuin ja saatanan valtaistuin. Ja se, millä tavalla ne johtaa ihan erilaiseen ihmiskäsitykseen ja ihan erilaiseen yhteiskuntaan. Ja tässä ilmestyskirjan kohdassa kuvataan sitä Jumalan valtaistuinta, jossa Johannes ilmestyskirjassa kerrotaan näin, että sen jälkeen minä näin ja katso, taivaassa oli ovi avoinna ja ensimmäinen ääni, jonka minä olin kuullut ikään kuin pasuunan puhuvan minulle, sanoi, nouse ylös tänne, niin minä näytän sinulle, mitä tämän jälkeen on tapahtuva. Ja kohta minä olin hengessä ja katso, taivaassa oli valtaistuin ja valtaistuimella oli istuja. Ja istuja oli näytänsä jaspis ja sardion kiven kaltainen ja valtaistuimen ympärillä oli taivaan kaari näytänsä smaragdin kaltainen. Eli tässä me nähdään siis Jumalan valtaistuin, miten se toimii. Että vaikka Jumalan valtaistuin on siis täysin ehdoton, niin kuin tässä kuvataan, että se valtaistuimella istuja on niin kuin jaspis ja sardion kiven kaltainen, siis hyvin kova, muuttumaton siinä mielessä. Ja Jumalan niin kuin sitä vanhuskautta, hyvyyttä, rakkautta ei mikään koskaan muuta. Hän on ikuisesti sama. Ja hän on niin kaiken perusta siinä ehdottomuudessaan. Ja hänen lakiansa ei voi muuttaa. Hänen päätöksiään ei voi muuttaa. Että se, mitä tapahtuu meille tänä päivänä, se on niin kuin hänen päätöstä eräs mielessä. Siis hän hallitsee koko historiaa. Hän hallitsee jokaisten meidän elämää, hän on luonut meidät jokaisen jotain tarkoitusta varten. Sulla on ihan oma tarkoitus Jumalalta. Sut on luotu jotakin tiettyä tarkoitusta varten ja sä oot äärettömän arvokas. Jumalan valtaistuimen ikään kuin tässä tämän sateenkaaren ikään kuin kirkkaudessa. Sut on luotu sitä varten tähän kirkkauteen. Sä oot matkalla ja tätä sä voit odottaa. Ja nyt sitten me nähdään niin kuin tässä, miten tämä Jumalan valtaistuin toimii. Se toimii sillä tavalla, että ihminen nostetaan ylös. Toisin sanoen, me nähdään, että mihin tahansa Jeesuksen evankeliumi tulee, niin ihmiset ei ole enää orjia, vaan ihmiset on vapaita. Ihmisarvo on ehdoton. Me nähdään, orjuus lakkautetaan, kun kristiusko saa valtaa. Me nähdään, että sairaista huolehditaan, heikoista huolehditaan. Siis tämä on semmoinen, että nouse ylös. Että sua nostetaan, niin kuin, sun elämästä tehdään jotenkin arvokkaampaa. Sun on helpompi hengittää. Sun elämä tulee, sä saat elämän iloa anteeksiantamuksesta. Sun se pimeä menneisyys, se sun syntis, ne kaikki annetaan anteeksi. Ja myöskin niin kuin tiedollisesti me noustaan ylös. Siis Jumalan valtakunta ei perustu vähimmässäkään määrin propagandaan, aivopesuun, siihen, että ihmisiä niin kuin manipuloidaan, vaan se perustuu tähän, että nouse ylös, niin sulle ilmoitetaan jotakin sellaista, mitä sä et tiedä, joka auttaa sua näkemään, mitä tapahtuu nyt tällä hetkellä ja mitä tulee tapahtua tulevaisuudessa. Että sä ymmärrät, että sä nouset tämän kaiken propagandahälyn ja tiedotuksen yläpuolelle tähän Jumalan kirkkauden maailmaan. Jossa hänellä on se lopullinen tieto, lopullinen valta. Hän niin kuin määrää, mitä tapahtuu. Itse asiassa miltä tahansa asiat näyttää. Ne voi näyttää mahdottomilta meille. Ja meille voi syntyä niin kuin mahdottomia esteitä, ylipääsemättömiä esteitä. Niin loppujen lopuksi Jumalalle ne on vaan tilanteita osoittaa oma kirkkautensa. Et sen tähden me ei kannata pelätä sitä, jos tämä aika pimenee. Tulee vastoinkäymisiä, tulee vainoa, koska silloin me voidaan odottaa, että tämä maailmankaikkeuden Herrat alkaa toimimaan myöskin ihmeenomaisesti. Että me voidaan luottaa niin kuin elämämme hänen käsissä, että me ei kannata siltä olla elää ikään kuin, että nyt kun meillä on tämmöiset, me eletään sekavassa ajassa, hallitus tekee lupaa jotakin ja se ei pidä sitä ja erilaiset viranomaiset muuttaa mieltään koko ajan ja meitä niin kuin viedään ikään kuin sillä tavalla
perustelemattomiin niin kuin toimiin, jotka ei ratkaise ongelmia. Ja se johtuu siitä, että kun ihminen elää ilman Jumalaa, se menettää sen näkökulman, se yrittää yhtä ja toista ja mikään niistä ikään kuin onnistu, siitä puuttuu se Jumalan siunaus. Mutta sen keskellä, sen kaaoksen keskellä me tiedetään, että siellä on olemassa tämä valtaistuin. Ja valtaistuimella on istuja ja hän on niin kuin jaspis ja sardion kiven kaltainen. Ei häntä mikään muuta. Ei hänelle mikään ole siis yllätys eikä mikään sattuma. Ei hän niin kuin pelkää, etteikö hän pysty sua auttamaan. Ja että jos me sitten tämä toinen valtaistuin, niin sanotaan näin, että minä näin kuinka merestä nousi peto. Siis petohan on aina Raamatussa. Se on semmoinen maailmanvalta, joka ei noudata sitä tehtävää, mikä esivallalla on, vaan se muuttuu tällaiseksi raatelevaksi pedoksi. Nythän Jumala on säätänyt esivallan, että esivallan pitää yllä niin kuin oikeutta ja hyvyyttä. Mutta nyt voi... Me nähdään historiassa, että on ollut maailmanvaltoja, suuri maailmanvaltoja, jotka on tehnyt hirvittäviä vääryyksiä, kansanmurhia. Me tiedetään natsien, juutalaisten joukkomurhat, me tiedetään kommunismin 100 miljoonaa uhria. Et ne on ollut näitä petoja. Ja nyt sitten vielä on nouseva joskus, me ei tiedetä milloin, nousee peto. Ja se nousee niin kuin sieltä savijaloista, siis Rooman valtakunnan savijaloista. Siis demokratioiden keskeltä, kun demokratia tuudittaa meidät, myöskin kristityt, se tuudittaa meidät uneen, niin sieltä nousee vielä siis tämän demokratian, kun se on hylännyt Kristuksen valon. Ja ja hylätessään Kristuksen valon tulee syylliseksi suuren syntiin, koska tietysti sulle annetaan valo, sulle annetaan armo, sulle annetaan niin kuin Kristuksen veriset kädet ja jalat ja se veri, joka sovittaa me jokaisen synnit. Ja sitten jos kulttuuri hylkää sen, niin se pimeys ja se tyhmyys, mikä siitä seuraa, ja se sorto ja se vääryys, niin se on pelottavaa. Ja se on silloin pedon valtakunta. Ja sillä on 10 sarvea, 7 päätä, ja kaikissa 10 sarvessa oli kruunu, ja jokaisen päähän oli kirjoitettu herjaava nimi. Eli siis se perustuu niin kuin Jumalan pilkkaa, Jumalan ihmiskäsityksen hylkäämiseen, Jumalan lakien hylkäämiseen, ihmisarvon polkemiseen, koska ihmisarvohan tulee siitä, että ihminen on luotu Jumalan kuvaksi. Eli se ihmisen suuruus, se tulee Jumalasta. Ja jos Jumala kadotetaan kuvasta, niin samalla ihmisestä tulee vaan joku eläin, joka voidaan yhdistää koneen maailmaa, niin kuin nykyinen sanotaan maailman talousfoorumi, mihin nyt Suomenkin pääministeri ja valtiovarainministeri kuuluu, sen siis nuorten globaalien johtajien verkostoon, niin se maailman talousfoorumihan pyrkii siihen, että ihmisaivot yhdistetään niin kuin näihin niin kuin internetin maailmaan, ja ihminen ikään kuin ihmisessä tehdään yli-ihminen sillä tavalla, että se liitetään koneeseen, koneen maailmaan ja digitaaliseen maailmaan, ja jopa niin, että muokataan niin kuin tämmöinen, mahdollisesti myös niin kuin geenimuokkauksella tai niin tämmöinen parempi ihminen kuin nykyinen ihminen, koska tämä kaikki lähtee siis evoluutiouskosta, ei ole mitään jumalaa. Ihminen on vain evoluution tuote, yksi eläin muiden eläinten joukossa. Ja sitten nämä suuruuden hullut ihmiset kuvittelee, että ne voi luoda paremman ihmisen. Ja sen tähden ne lähtee tähän geeniterapiaan, että ihmissolut saadaan tuottamaan jotakin muuta. Jos muita proteiineja kuin se, mitä Jumala on rakentanut ihmissolut toimimaan. Eli ihminen kuvittelevansa Jumala, parantavansa Jumalan luomistyötä. Ja ajattelee, että se ihminen, joka on yhdistetty koneeseen, niin se voi olla älykkäämpi, kun sillä on enemmän tietoa. Se on yhteydessä tietoverkkoihin. Mutta käytännössä tällä tavalla ihmisistä tehdään orjia.
Koska silloin, kun sä yhdistät ihmiset tämmöiseen systemaattiseen valvontakoneistoon, sä voit valvoa sen ihmisen jokaista liikettä. Me nähdään Kiinassa jo siitä niin kuin esimakua, että jos sä aiot matkustaa kaupungista toiseen, sun täytyy saada lupa siihen. Että siellä on valtava määrä kameroita, jotka koko ajan niin kuin seuraa, mitä, kuka kulkee missäkin. Ja sitten tämä meidän koronapassijärjestelmä, niin kuin se periaatteessa mahdollistaa, se voi olla ensiaskel siis tämmöiseen, jos emme vastusteta sitä, niin se voi olla ensiaskel kohti tämmöistä sosiaalisen luokituksen järjestelmää, ja sitten meidän on ihan turha luulla, että se jää siihen vaan pelkkään niin kuin koronarokotuksen niin kuin rekisteröimiseen. Kyllä sinne tulee niin kuin just helposti niitä asioita, jotka iskee suoraan kristiuskon niin kuin sydämeen, koska kaikki me nähdään näiden petojen kehityksessä, että niiden nyt jokaisen päähän kymmenes sarves oli kruunu ja jokaisen päähän oli kirjoitettu herjaava nimi. Eli se voima, mikä tulee näille pedolle, niin se tulee siitä, että kristiusko täytyy tuhota. Niin kuin me nähdään siis bolshevikit tähtää siihen. Kristiusko täytyy tuhota, perhe täytyy tuhota, koska perhe pitää yllä ihmisen ikään kuin sitä itsenäisyyttä ja vanhemmat huolehtii lapsistaan. Mutta tämmöinen petovalta, tämmöiset yhteiskunnat, jotka saa tämmöisiä totalitaarisia piirteitä, niin ne haluaa ihmisistä orjia. Siis ne haluaa, että, ja niin kuin me nähdään Kiinassakin, niin siellä on semmoinen pikku eliitti, joka hallitsee. Ja tavallisella ihmisen ihmisoikeudet ei oikeastaan niin kuin niitä ei ole olemassakaan siinä mielessä, kun sellaisissa yhteiskunnissa, joka perustuu kristiuskoon. Ja niin kuin me tässä sanotaan, että lohikäärme antoi sille voimansa ja valtaistuimensa ja suuren vallan. Lohikäärme, eli itse paholainen saatana, antaa tämmöiselle valtiovallalle, jonka jokaisessa sarvessa on herjaava nimi, niin se saa sen paholaisen, sen pahan vallan. Et sillä on suuri valta, siis tietynlainen lumous. Me nähtiin sen niin kuin Natsi-Saksassa esimerkiksi. Lumous, minkä ihmiset joutuivat lumouksen valtaan yksinkertaisesti. Tavalliset perheet, äidit ja isät alkoivat uskoa siihen, mitä Hitler puhui. Ja mä lukenut justiinsa tämmöistä kirjaa Hannah Arendtin. Hän on tämmöinen juutalainen. Hän on kirjoittanut tämmöisen kirjan kuin Eichmann Jerusalemissa, muistaakseni sen nimi. Niin hän kuvaa sitä, että mitä vähän kerrassaan, kun juutalaisia alettiin syrjiä, niin ihmiset pikkusen kerrassaan totutettiin siihen, että aluksi oli joitakin penkkejä, missä juutalaiset ei saanut istua. No tietysti voi ajatella, että no voihan ne istua jossakin muuallakin. Sitten oli niitä ei päästetty johonkin paikkoihin, ei saanut mennä vaikka uimahalliin tai ei saanut mennä ravintolaan. Ja sitä ajattelin, että no voihan ne mennä jonnekin muualle. Mutta sitten lopulta, kun se meni pitemmälle ja pitemmälle, ja sitten kun lopulta natsit loi sen ohjelman, että juutalaiset tuhotaan, niin siinä kerrotaan aika dramaattisesti, että ne itse natsitkin pelkäsivät, että kun me viedään tämä tuhoamisohjelma niin kuin Saksan johtaville talousihmisille ja byrokraateille, niin todennäköisesti tulee valtavasti vastarintaa. Mutta sitten ne oli itsekin hämmästynyt, että sen jälkeen, kun oli tehnyt tätä propagandaa siis jo lähes 10 vuotta, niin ei ne pohatat, talouspohatat, ne byrokraatit, niille se oli ikään kuin tämmöinen tekninen ongelma vaan, että miten sen siististi saa hoidettua. Eli siis toisin sanoen, jos me nähdään niin kuin vääryyttä meidän ympärillä ja me ei puututa siihen, me tullaan siihen osalliseksi ja vähän kerrassaan me muututaan sen mukana. Sen tähden, niin, siis jos ajatellaan, miten Kristus toimii koko ajan, että se valitsee sen heikon ja alkaa puolustaa sitä. Että jos tänään meidän sairaanhoitajia yritetään pakottaa, että sä joko teet, mitä hallitus käskee, tai sä menetät työpaikkassa. Niin jos me vaan katsotaan vierestä, että no, se tehdään heille, ei se kosketa mua. Niin se on, niin kuin, se on virheellinen ratkaisu. Se on se, millä me tullaan osasyyllisyyksi. Meidän täytyy olla niiden vierellä, joiden vapauksia viedään. Koska tämä
Kristuksen Jumalan valtaistuin, se on niin kuin vapauden lähde. Jos me katsotaan historiaa, jos me oikein katsotaan, missä on syntynyt pysyvä demokratia, vakaa demokratia, niin se on niissä yhteiskunnissa, joissa julistetaan tätä Kristuksen veriuhria voimalla. Ja tietysti se on se meidän varsinainen niin kuin panos tälle vapaudelle, että me julistetaan tätä Kristuksen veriuhria. Mutta sitten ollaksemme niin kuin sen arvosia, niin meidän täytyy myöskin niin kuin oman niin kuin mukavuutemme uhalla vastustaa vääryyttä ja puolustaa sorrettuja, koska se on se, mitä Jeesus teki niin kuin kukin omalla tavallaan. Et nyt sitten psalmeissa kuvataan tätä, että miten eliitti liittoutuu keskenään. Että miksi kansat kapinoivat, kansakunnat juonia punovat, miksi kuninkaat nousevat kapinaan. Hallitsijat liittoutuvat keskenään Herraa ja hänen voideltuaan vastaan. Me heitämme pois ikeemme, katkomme orjuuden kahleet. Eli siis ihmiset ajattelee, että nämä Jumalan lait on niin kuin se ies ja se on se orjuus. Mutta itse asiassa todellisuudessahan se on niin, että Jumalan lait on niin kuin vapauden lähde. Että Jumalan lait luo ihmisoikeudet, ihmisarvon perustan ja että ehdoton moraali on demokratian edellytys. Ja se, mitä me nähdään niin kuin nyt meidän yhteiskunnassa, on siis se, että kun ihminen kapinoi Jumalaa vastaan, niin silloin ihminen joutuu sisäisesti synnin orjaksi. Ja sitten synnin orja, että kun ihminen tulee mukavuuden, nautintojen orjaksi, maineen, menestyksen, urakehityksen orjaksi, niin silloin hän tulee myöskin, kun hän tulee sisäisesti orjaksi, niin sitten hänet on helppo manipuloida myöskin niin kuin se yhteiskunnallinen vapaus pois. Siis että ainoastaan siis hyvin niin kuin vahva ihminen, sellainen ihminen, joka nojaa siis tähän Jumalan valtaistuimeen, niin se uskaltaa vastustaa vääryyttä. Niin kuin me nähdään Danielissa ja hänen ystävissään, että kun oli se Nebukadnessarin valtakunta, tietenkin he kunnioitti sitä valtiovaltaa, mutta silloin kun se valtiovalta ylitti ikään kuin sen oman tehtävänsä ja olisi pakottanut heidät kumartamaan mieluummin sitä valtiovaltaa kuin Jumalaa, niin ne oli valmiit menemään vaikka kuolemaan asti. Ja silloin jos on tällaisia ihmisiä tarpeeksi, jotka on valmis vaikka kuolemaan niin kuin totuuden ja vapauden tähden, niin silloin totalitarismi ei pääse valtaan. Että se, miten totalitarismi tällä hetkellä etenee länsimaissa, niin se tulee tästä valtavasta ihmisten heikkoudesta. Ja tästä ihmisten niin kuin mukavuuden halusta. Jokainen elää vaan omaa itsekästä elämää, ajattelee vaan, että no, mulla vielä on ihan hyvin. Mun ei tarvitse välittää siitä, jos jotain muuta sorretaan. Ja tällainen kansa menettää sitten lopulta vapautensa. Koska, ja sitten myöskin se, mitä niin me nähdään yhä enemmän meidän yhteiskunnassa, kun tämä Jumala, meidän eliitti on luopunut Jumalasta, siis sehän niin moni eliitistä niin avoimesti pilkkaakin Jumalaa, niin silloin enää ihmisarvollakaan ei ole, ja laillakaan ei ole enää sellaista merkitystä, perustuslaillakaan ei ole enää sellaista merkitystä. Että mitä voidaan manipuloida siis sillä, että meihin luodaan tämä pelko, että meillä on nyt niin paha pandemia päällä, että täytyy luopua perustuslain takaamista ihmisoikeuksista. Mutta käytännössähän se, mitä tapahtuu, niin on, että tällä tavalla meitä vähitellen orjuutetaan, jos ei me itse niin kuin taistella sitä vastaan. Ja nyt sitten se Jumalan valtaistuimen, niin kuin se voima, mikä meille niin kuin tulisi tässä, niin se tulee tästä valtaistuimesta. Tässä puhutaan, että valtaistuimen ympärillä oli 24 valtaistuinta, ja niillä valtaistuimilla istui 24 vanhinta, puettuina valkeihin vaatteisiin, ja heillä oli päässänsä kultaiset kruunut. Ja valtaistuimesta lähti salamoita ja ääniä ja ukkosen jylinää. Ja valtaistuimen edessä paloi 7 tulisoittoa, jotka ovat ne 7 Jumalan henkeä. Eli siis, että siellä
Me nähdään siis, että heti kun me lähestytään sitä valtaistuinta, niin me lakataan ikään kuin hätäilemästä. Me voidaan istua. Nämä vanhimmat kuvaa sitä niin kuin, mitä tapahtuu meille myös, kun me tullaan sen valtaistuimen ympärille. Et mekin voidaan istua siellä ja niin kuin tarkastella asioita niin kuin Jumalan näkökulmasta. Niin kuin se kultainen kruunuhan kuvaa sitä jumalallista. Et meidän ajatukset on jumalallisessa näkökulmassa. Ja jos te ajattelette nyt ihan vaan, vaikka tulisi minkälainen totalitaarinen tilanne, niin sellainen ihminen, jolla on tällainen rohkeus, niin se on eräs mielessä myös turvassa niin kuin vainoilta. Me nähdään se jopa Stalinin vainojen aikana. Oli joitakin siis todella rohkeita ihmisiä, jotka seisoi Stalinia vastaan. Ja Stalin ei itse koskenut niihin, koska tavallaan hän niin kuin jossakin mielessä kunnioitti niitä myöskin. Eli siis sä voit ajatella, että sä oot turvassa, kun sä paat pääs pensaaseen ja sä oot piilossa ja sä et riskeeraa mitään, mutta silloin susta tulee heikko ja pelokas ja sellainen, että sä alat säikkyä omaa varjoaskin, mistä niin kuin Mooseksen kirjat puhuu. Mutta jos sä oot tällainen, että sä istut sen valtaistuimen ympärillä, niin silloin susta, ja sä lähdet niin kuin, että Jumalalla on se lopullinen valta, ja mulle ei voi kukaan tehdä mitään, jolle Jumala sitä salli. Niin silloin sä saat suuren voiman ja suuren rohkeuden, ja jokainen rohkea askel, minkä sä otat, se lisää sitä sun rohkeuttasi. Ja rohkeen, siis ei kannata elää elämäänsä pelossa, siis koska me ollaan suuren Jumalan palvelijat. Ei mitään järkeä elää elämäänsä pelossa, se pelko ei hyödytä mitään. Jokainen pelkäävä ihminen on heikko. Siis mä en tarkoita sitä, että kun me inhimillisesti pelätään, mutta että me ei olla sen pelon vankeja, vaan me otetaan niitä askeleita ikään kuin kohti sitä vastusta, niin kuin Jumalan valtaistuimen ikään kuin valossa ja siihen nojautuen, niin silloin se meidän luonnollinen pelko ei hallitse meitä. Ja silloin, kun nythän kaikki tämä, mitä meille tapahtuu, eihän täällä tapahdu mitään, mitä Jumala ei sallisi. Jumala on kaiken niin kuin ennalta ennustanut, me tiedetään se. Niin kaikki se, mitä tapahtuu, sen takana hänen rakkautensa. Kaikki, mikä mua kohtaa, mun elämän suuret katastrofit, niin ne on sitä Jumalan intensiivistä rakkautta mua kohtaan. Koska niiden katastrofien kautta hän kutsuu mua niin kuin lähemmäksi itseään. Ja se on se, mitä me varsinaisesti tarvitaan. Ei me olla täällä siis ikuisuus. Ei me olla täällä ikuisesti. Tämä on niin kuin ihan lyhyt koetuksen hetki. Me ollaan niin kuin matkalla ikuiseen elämään. Ja tämä on vaan sellainen pieni sellainen koetus, jonka avulla me sitten osataan arvostaa sitä karitsan uhria. Eli nyt me ei kannata tuhlata tätä mahdollisuutta, koska meillä ei tule tätä mahdollisuutta kärsiä Kristuksen tähden. Sitä meillä ei tule taivaassa. Se on täällä vaan. Ja se on se varsinainen, niin kuin Richard Wurmbrand sanoi, että vaan se, mitä hän on uhrannut Kristuksen tähden, niin se on se ainoa, mikä jäi hänelle. Siis, niin kuin, ne oli hänen elämänsä ne arvokkaimmat tapahtumat, mitä mä uhraan Kristukselle. Ja nyt sitten, ja tässä valtaistumen edessä oli ikään kuin lasinen meri, kristallinnäköinen, ja valtaistumen keskellä ja valtaistumen ympärillä oli 4 olentoa edestä ja takaa silmiä täynnä. Eli mä taas ymmärrän sen sillä tavalla, että tämä kuvaa taas myöskin sen, mitä meille tapahtuu, kun me ollaan valtaistumen ympärillä. Siis nämä 4 olennolla, jotka on valtaistumen ympärillä, niin niillä on niillä on silmiä, siis edestä ja takaa silmiä tänne. Eli ne näkee asiat ikään kuin monipuolisesti. Ne näkee siis, ymmärtää asioiden niin kuin taustan ja ymmärtää asioiden merkityksen. Niin samalla tavalla kuin me voidaan kuvitella, että me pysytään asioiden tasalla sillä, että me kuunnellaan uutisia koko ajan. Mutta käytännössä uutiset nykyään on siis propagandaa. Siis aika lailla niin kuin hallitsijoiden propagandaa ja sitten koko tämä tiedotusmaailma, niin se on alle 10 pääomistajan niin kuin käsissä koko maailmassa. Samantyyppiset uutiset tällä hetkellä kaikkialla maailmassa, joiden avulla ihmisiä, niin kuin itse asiassa avoimesti
on joutunut myöntämäänkin monet hallitukset, että ihmisiä tuuppaillaan siihen suuntaan. Tuuppaillaan siis psykologisesti, manipuloidaan, ohjataan. Että sä luet, kuulet jonkun uutisen, mutta se uutinen voi olla se voi olla totta, mutta kun se on poimittu sieltä niin kuin tärkeäksi, se on estetty tietyllä tavalla, niin se manipuloi sun ajattelua, että tämä on se, mitä nyt maailmassa tapahtuu, tämä on se, mikä on tärkeää. Mutta sen sijaan, jos me mennään Jumalan sanaan, ja se Jumalan sanan valossa sitten otetaan niin kuin etäisyyttä tähän kaikkeen, että ymmärretään, että valtiovalta, jolla nyt on tämmöiset valtavat niin kuin keinot tiedotuksen alueella, niin se, että sillä on hirvittävät mahdollisuudet meitä manipuloida, ja siellä on motiivi manipuloida meitä, koska siellä on paljon vallanhimoisia ihmisiä, rahanahneita ihmisiä, tietysti paljon myöskin ihmisiä, jotka haluaa tehdä oikeaa ja hyvää, mutta että minne raha keskittyy ja valta keskittyy, niin sinne keskittyy myös turmelus, ja nyt sitten tämä heikkous, yhdistynä tähän heikkouteen, mikä tulee siitä, että ihmiset ei enää elä Jumalan edessä, niin sitten ihmiset myy ikään kuin sen moraalinsa ja sielunsa sille toimeentulolle ja menestykselle ja maineelle ja kaikille tälle. Ja sen tähden ei oikein enää pysty luottamaan siis edes viralliseen informaatioon välttämättä kaikilta osin, vaan me täytyy kaikkea niin kuin arvioida siis hyvin itsenäisesti harkiten ja tässä me nähdään siis neljä olentoa, niin siis siellä oli leijonan näköinen, nuoren härän näköinen, kolmannelle olennon oli ikään kuin ihmisen kasvot ja neljäs olento oli lentävän kotkan näköinen. Ja mä ymmärrän taas tämän näin, että okei, siellä on nämä olennot, mutta tämä kuvaa samalla sitä, mitä me niin kuin opitaan Jumalan valtaistuman edessä. Me opitaan olemaan niin kuin lentävä kotka, joka tarkastelee asioita ylhäältä. Jumalan suunnitelmien näkökulmasta, profetioiden valossa, mikä on Jumalan lopullinen tarkoitus, mihin hän vie asioita, mikä on minun elämäni tarkoitus, mun ystävien elämän tarkoitus, mikä tämän kaiken tarkoitus on, että me eletään täällä maan päällä. Että ei se ole vaan sitä, että mä saan maksettua asuntolainan ja saan ostettua uuden auton ja niin edelleen. Ei se ole elämän tarkoitus. Siis se on vaan sitä elämän konkretiaa, mutta se varsinainen tarkoitus, että kun meitä on luotu siis niin kuin Maria teki, vuodattamaan se kaikkein kallisarvoisin, mikä meillä on, niin Kristukselle uhraamaan, niin se on se elämän tarkoitus. Sitten tässä on tämä nuoren härän näkökulma, siis härkähän on se, joka raataa, tekee työtä. Siis se on yksi osa, mitä tämä Jumalan valtaistuin tuottaa. Siis koska nythän perheethän perustuu siihen, että siellä ne vanhemmat raataa, niin kuin tekee konkreettista palvelustyötä. Tai seurakunnat perustuu siihen. Ja se perustuu sitten, tämä kaikki perustuu siihen, että ihminen on valmis uhraamaan. Että jos sä pidät huolta pienistä lapsista, niin sustahan tuntuu, että sun elämä valuu tietyllä tavalla hukkaa, koska sä teet aivan niin kuin tämmöistä pientä konkreettia kanssa, kamppailet hetkestä toiseen vaan, että sä selviät. Ja se näyttää, että eihän tällä ole mitään merkitystä, mutta se on juuri se suuruus, se on se, mikä on kansakunnan yksi voima. Ja yhteisöjen voima ja perheiden voima on se, että siellä on tämä mielenlaatu. Siis niin kuin Kristuskin oli niin kuin härkä, kun hän palveli, pesi opetuslastensa jalkoja ja tekee ihan vain niin sanottuja halpoja tehtäviä. Hän niin kuin nosti ne halvat tehtävät arvokkaiksi. Ja heti kun halvat tehtävät nostetaan arvokkaiksi, niin samalla orjuuden mielekkyys katoaa, koska me ei otakaan joku ihmisluokka, joka me alistetaan orjiksi ja ne tekee ne alemmat työt, vaan jokainen ei ole mitään halpoja työtä, vaan itse Jumala tekee niin sanottuja halpoja töitä. Pestessään opetuslastensa jalat ja huolehtiessaan niin kuin sairaista ja palvellessaan ihmisiä, ruokkiessaan ihmisiä. Ja sitten siellä on tämä leijona, eli se rohkeus, että se meidän elämä, jos me eletään siinä Jumalan valtaistumme voimassa, niin me saadaan siinä se leijonan rohkeus niin kuin ajan kanssa. Siis se kasvaa askel askeleelta se rohkeus. Ja silloin, jos sulla on leijonan rohkeus,
niin sun kimppuun ei helposti käydä. Se vaan menee niin. Leijonan kimppuun ei hirveän helposti käydä, koska jokainen tietää, että se leijona osaa taistella. Ja nyt sitten, miksi niin kuin se satana valtakunta etenee tänä aikana, on se, että me ollaan menetetty aika lailla tämä leijonan rohkeus, mikä tulee vaan siis siitä, että me ollaan valtaistuimen ympärillä. Ja sitten tietysti siellä on se ihmisen kasvot, eli se on se myötätuntoisen Kristuksen kasvot, siis joka meihinkin voi tulla, kun me häntä katsotaan. Se lempeä, armahtava, huolehtiva, anteeksi antavan vapahtajan, niin kuin jotakin hänen rakkaudestaan tulee meihin Jumalan valtaistuminen ympärillä. Että vaikka se on se ehdoton valta, mutta siihen sisältyy nämä kaikki. Ja tämä kaikki lähtee tästä ylistyksestä, pyhä, siis kolme kertaa, kolmiyhteinen Jumala, Isä, Poika, Pyhä Henki, Pyhä Jumala, jota me yksin kunnioitetaan Jumalana, että me ei palvella tämän maailman Jumalia, me ei palvella valtaa, me ei palvella rikkautta, me ei palvella niin kuin edes viranomaisia, sikäli kun ne ei toimi oikein, vaan ollaan valmiit puolustamaan niin kuin niitä, jotka niin kuin vanhan testamentin profeetat on täynnä, siis sellaista puhetta, että pelasta se orpo ja leski ja se sorrettu ja köyhä, niin kuin niiden väärää tekevien, valtaa pitävien käsistä, jotka uhkaa murskata sen. Pyhä on Herra Jumala, kaikki valtias, joka oli ja joka on ja joka tuleva on. Eli siis tässä tulee tämä Jumalan ikuisuus. Tämä meidän ajallisen elämän niin kuin nämä vaihtelevat asiat, niin ne tietyllä tavalla ne saa merkityksensä tässä Kristuksen ikuisuuden kautta. Me ollaan menossa siihen ikuisuuteen. Me ollaan hyvin lähellä sitä, siis jokainen itse asiassa. Voi tuntua, että jos sä oot nuori ihminen, sulla on vielä pitkä elämä, mutta se on vain silmänräpäys tässä mielessä. Kun me ollaan niin kuin ikuisuuden äärellä koko ajan elämässä, ja se meidän elämän merkityksellisyys tulee sen suhteesta tähän ikuiseen Jumalaan. Ja nyt sitten, ja niin usein kuin ne olennot antaa ylistyksen, kunnia ja kiitoksen hänelle, joka valtaistumella istuu, joka elää aina ja iankaikkisesti, lankeavat ne 24 vanhinta hänen eteensä, joka valtaistumella istuu, ja kumartaa ja rukoilevat häntä. Eli tässä on se valtava autus. kansakunnat pyrkii vapautumaan ikään kuin tästä Jumalan niin sanotusta orjuudesta. Siis Jumalan palvelemisesta, mutta itse asiassa tätä on taivas. Kun sä kumarrut sen täydellisen ikään kuin rakkauden edessä, mikä on Kristuksen kasvoissa, niin se on taivaallisen onnellinen. Se on se ikuinen onnellisuus, koska se täydellinen rakkaus, mikä on hänen kasvoissaan, ja hänen käsissään, hänen hyvyydessään, hänen huolenpidossa, hänen äänessään, hänen silmissään, niin se ikuisesti hoitaa meitä semmoisella tavalla, joka saa sitten jokainen kärsimys, mikä me ollaan täällä maan päällä kärsitty hänen tähtensä, niin se vaan lisää sen rakkauden kokemuksen voimaa taivaassa, niin kuin Raamattu sanoi, että ihmisillä on erilaisia kirkkauksia. Ja nyt sitten, jos mä palaan nyt tähän, että miksi sitten kansakunnat kapinoi, kansakunnat juo niin punoa ja ne pyrkii ikään kuin hallitsijat, siis kuninkaat nousee kapinaan, hallitsijat liittoutuu keskenään Herraa ja hänen voideltua vastaan. Me heitämme pois ikeemme, katkomme orjuuden kahleet, että ikään kuin se olisi orjuutta, vaikka juuri se, jos me heitetään Jumalan kahleet pois, niin meistä tulee orjia. Sekä sisäisesti että ulkoisesti, niin kuin mä sanoin, koska me ei pystytä vastustamaan sitä petovaltaa, mikä nousee, pyrkii koko ajan nousemaan. Koko ajan se saatanan valtaistuin pyrkii nousemaan. Ja sikäli kun se saatana saa tilaa, siis saatana saa tilaa samassa suhteessa kuin Kristuksen veriuhri väistyy yhteiskunnan keskuksesta, koska ei ole mitään muuta voimaa,
joka rajoittaa pahuuden valtaa. Ei mikään moraalisaarna rajoita, vaan Kristuksen veriuhri ainoastaan. Ja sen tähden niin kuin se on se ainoa, mikä ikään kuin pysäyttää sen saatanavallan etenemisen. Mutta tässä sanotaan, että Herra pilkkaa heitä. Hän puhuu heille vihassaan. Eli siis Jumala ei pelasta yhteiskuntia niiden omien syntien seurauksilta. Siis tämä on se karmeva totuus, että me voidaan sekoilla. Niin kuin siis tietenkin meille Jumala pelastaa meidät meidän yksityisistä synneistä, mutta kansakuntien niin kuin synnit me nähdään, että siis, niin kuin meidänkin yhteiskunnassa nyt, pilkataan Jumalaa, vähätellään Jumalan luomistyötä, niin me nähdään sen seurauksena, että meidän vapautemme on menossa. Me ihmisoikeutemme on menossa. Eli se on suoraa seurausta siitä, että jos me luovutaan siitä Kristuksen kalliista verestä, se ei olekaan meille se meidän yhteiskunnan keskuksessa, niin silloin se vapaus menee. Meistä tulee myöskin niin kuin meidän arvo menee. Meistä tehdään koneen osia. Meillä on vaan merkitys sikäli, kun me tuotetaan jotakin jollekin, joillekin. Niin kun me nähdään nyt, mitä nämä yhteiskuntasulut saa aikaan, niin kahden viimeisen vuoden aikana ne maailman rikkaat on rikastunut ja köyhät on köyhtynyt. Sattumalta sama, mihin maailman talousformi just pyrkiikin. Sattumalta vaan se on käynyt niin, että tämä pandemia on hoidettu niin kuin Kiinan totalitaarisilla menetelmillä ja niiden avulla niin kuin köyhät on ajettu yhä köyhemmiksi ja rikkaat, upporikkaat on valtavasti rikastunut. Eli siinä me nähdään, mikä on se maailman logiikka. Ja sitten Herra puhuu heille vihassaan ja kauhistuttaa heitä kiivaudellaan. Siis ei me voida välttää sitä Jumalan vihaa ja Jumalan kiivautta siis kansakuntana, jos me häntä pilkataan. Mutta tietysti 10 vanhuskaan rukoukset voi riittää siihen, ettei Sodomaa hävitetä. Eli siis tässä on meidän toivo, että me yhdessä kokoonnutaan ylistämään Kristuksen uhria, karitsaa ja niin kuin rukoillaan häntä ja silloin hän voi meidät pelastaa. Rukoillaan lopuksi. Jeesus, kiitetään sinua, sinun armostasi ja hyvyydestäsi. Kiitetään siis siitä lahjasta, minkä sä oot meille antanut kansakuntana. Täällä on ollut evankeliumi puhimalla meidän keskuudessa. Ja nyt rukoillaan Herra edelleen meidän nuorten puolesta, että siis me saataisiin, että he saisivat tulla sinun hoitoosi, Herra, ja että olisi tuntemaan Jeesuksen merkityksen, että Jeesuksen se suuri rauha voisi tulla heidän sydämeensä. Sä näet, miten nuori johdetaan harhaa systemaattisesti kouluissa, medioiden kautta. Pyydetään, Herra, että valhe voisi pysähtyä. Anna meidänkin olla, kuule, Herra, meidänkin rukoukset. Me tiedetään, että emme pystytä itse sitä pysäyttämään tätä pahuuden vyöryä, mutta me tiedetään, että ei tarvitse olla kuin yksi ihminen Jumalan kanssa on voimakkaampi kuin koko saatanan valtakunta. Jeesus, siksi me rukoillaan Jeesuksen veren tähden armahda meitä. Amen. Niin, no siis tämä Päivi Räsäsen tapaus. Päivi meni oikeuteen siis tammikuun 2., 3., 4. päivä joutumista päivistä. Ja hän meni oikeuteen sen tähden, että hän puolustaa kristillistä avioliittokäsitystä. Ja siinä me nähdään yksi esimerkki siis siitä, miten tämmöinen petovalta, siis sellainen yhteiskunta, joka hylkää Jumalan evankeliumin ja pyrkii kaventaa ihmisten vapauksia, niin se pyrkii murskaamaan perheen. Koska me tiedetään, että perhe on kristillisen avioliittomoraalin parassa. Toisin sanoen siis, me koulussa nyt lapsille opetetaan siis aivan niin kuin järjenvastaista seksuaalista holtittomuutta. Ja nyt sitten meillä on hyvin harvoja ihmisiä, jotka uskaltaa sanoa mitään sitä vastaan. Päivi Räsänen on se harvinainen poikkeus tuolla niin kuin eduskunnassa.
Ja tietenkin he haluaa niin kuin uskata hänet, ja sen tähden meidän täytyy rukoilla hänen puolestaan, seisoa hänen rinnallaan. Ja paljastaa niin kuin tämä järjettömyys tässä, että siis kun se mitä Päivi puolustaa, se on jokaisen lapsen, jokaisen nuoren, jokaisen ihmisen niin kuin hyvä. Ja voisiko sanoa, se palvelee koko niin kuin ihmisten niin kuin hyvinvointia kaikkein eniten se, että tuetaan sellaisia arvoja, jotka on perheen perusta, koska ei ole mitään sellaista instituutiota, joka voi korvata perheen, kun puhutaan lastenhoidosta. Sä irrotat lapset niin kuin äidistä ja isästä, niin sä vahingoitat heitä. Ja tietenkin sitten on olemassa niin kuin adoptiota, joka voi sitä niin kuin kompensoida. Ja tietysti meillä on olemassa yksi huoltaja, jotka uhrautuvasti hoitaa lapsista, ja se on hieno asia. Mutta me tiedetään, että se lasten hoitaminen on niin vaativaa, että sä tarvit siihen kaksi ihmistä, kaksi erilaista ihmistä. Siis se on se kristillinen idea juuri, sä tarvit miehen ja naisen, koska mies ja nainen on niin erilaisia. Se lapsi tarvitsee nämä kaksi erilaista näkökulmaa elämään. Et Päivi puolustaa niin kuin lasten oikeuksia ja meidän jokaisen perusoikeuksia elää sellaisessa yhteiskunnassa, jossa on vahvoja perheitä, jossa kaikista huolehditaan, kaikilla on koti. Ja sitten se, että valtio yrittää murskata tämän järjen äänen, niin se kertoo juuri tästä pahuuden voimasta. Ihmiset on niin sillä tavalla jakaantuneita, että ei haluaisi toisen mieltä pahoittaa, suhtautuminen rokotuksiin, suhtautuminen maskeihin, ettei tulisi esimerkiksi perheiden kesken hirveitä riitaa uskovien kesken. No mä näen sen nyt. Tämä kaikki liittyy siis siihen, että perustuslaki, joka takaa ihmiselle perustavia niin kuin ihmisoikeuksia. Ja me ollaan sovittu kansainvälisiä sopimuksia, jossa me ollaan hyväksytty nämä terveydenhoidon perusperiaatteet, jonka mukaan kaikkien terveydenhoidollisten toimenpiteiden edellytyksenä on ihmisen vapaa ja informoitu suostumus. Eli jokainen tekee itse henkilökohtaisesti omat terveydenhoidolliset ratkaisunsa. Joku ottaa rokotteen, jos hän päättelee, että siitä on hänelle terveydellistä hyötyä. Toinen ei ota, jos hän pelkää, että siitä on hänelle enemmän haittaa kuin hyötyä. Ja molemmat ratkaisut on täysin oikeita. Ei ole mitään yleispätevää ratkaisua näissä asioissa. Mutta nyt kun me ollaan luovuttu tästä kristillisestä perustasta, niin samalla sitten ollaan luovuttu myöskin tästä perustavasta terveydenhoidon periaatteesta yhtäkkiä ja aletaan pakottamaan ihmisiä ja manipuloimaan ja luodaan vihaa, vihamielisiä asenteita, mitä tällä hetkellä demonisoidaan ihmisiä, jotka ei jostain syystä halua ottaa näitä rokotteita, vaikka se on heidän täydellinen oikeutensa ja Suomi on niin kuin sitoutunut siihen. Ja toisaalta me kristittyinä me ei kannata mennä tähän demonisointiin kumpaankaan suuntaan. Koska jokaisella pitäisi olla se vapaus, huolehtia omasta terveydestään. Niin tietenkin voi neuvotella lääkärin kanssa ja ottaa neuvoja, mutta siis jokainen tekee itse omat päätöksensä. Ei me voida alkaa pakottamaan ihmisille terveydenhoidollisia toimenpiteitä, varsinkin kun siis tässä tulee vielä se näkökulma. Mä en nyt mennyt tuossa mun esityksessä siihen asti, niin kun tämä uusi siis maailman talousfoorumin pyrkimyksenä on luoda siis uusi ihminen. Niin yksi osa sitä on se, että ihmisen jopa solujen toimintaa uudelleen ohjelmoidaan. Ja niin kuin jotkut näistä hoitomenetelmistä, geeniterapioista, mitä meille tarjotaan tai päivittää pakottaa, niin nehän on sitä, että ihmissolu ohjelmoidaan tuottamaan sellaista proteiinia,
siis koronaviruksen piikkiproteiinia, jota ihmisen keho ei luonnostaan tuota. Eli siinä on vähän semmoinen kysymys, että ylitetäänkö siinä semmoinen raja, eli niin kuin vaarallinen raja, että ihminen luulee olevansa liian älykäs, että se kuvittelee, että se voisi parantaa ikään kuin sitä Jumalan luomistyötä, koska se tavallinen perinteinen teknologiahan on sitä, että ruumiiseen vaan syötetään jotakin osia viruksesta ja sitten annetaan sen ihmisen immuunijärjestelmän itse niin kuin hoitaa sen, miten se rakentaa sille se vastineen. Luotetaan siihen immuunijärjestelmään, joka on siis Jumalan luomistyötä, mutta nyt kun ei uskota että Jumalan luomistyötä, niin että siinä on nämä kaksi ulottuvuutta, että missään tapauksessa me ei kannata lähteä tähän demonisointiin mukaan, eikä sellaisen ajattelun edes, että kenelläkään olisi moraalista velvollisuutta ottaa esimerkiksi rokotetta. Ei ole mitään moraalista velvollisuutta ottaa yhtään terveydenhoidollista toimenpiteitä. Se on ihan puhtaasti niin kuin järjellisen harkinnan asia, että jos se hyödyttää sun terveyttäsi, sit sä otat sen. Jos sä uskot, että se ei hyödytä sua, sit sä et ota. Siis se on ihan semmoinen yleinen eettinen periaate. Sitten kun me tästä luovutaan, niin me ollaan valtavassa niin kuin vastakkainasettelu ja demonisoinnin maailmassa. Mitä te ajattelette? Sitä on hirveän pitkään jo tehty siis itse asiassa siis Suomen koululaitoksissa. Sitä tehdään niin useilla alueilla. Esimerkiksi niin kuin historiakirjoituksessa vaikka. Nythän vaikka jos me ajatellaan, niin vaikka tiedettä, tieteen syntyä, niin viimeisen 30 vuoden tieteen historia on osoittanut, että luonnontieteen vallankumous 1500-luvulla, niin se perustuu juutalaiskristilliseen maailmankatsomukseen. Siis ne alkuperäiset luonnontieteen vallankumouksen luojat uskoivat, että olemassa järjellinen luoja, joka on luonut maailmankaikkeuden järjestyneeksi. Ja siksi me etsitään siitä lainalaisuuksia. Ja ne uskoo, että ihminen on syntiin langennut. Ja sen tähden me tarvitaan niin kuin tiedeyhteisössä kritiikkiä. Tarvitaan kriittinen tiedeyhteisö. Eli siis usko luomiseen, syntiin langennukseen ja lunastukseen on tieteellisen vallankumouksen pohja. Mutta jos sä luet meidän oppikirjoja, mitä koululaisille niin kuin opetetaan, niin se on ihan päinvastoin, että siellä opetetaan, että kristiusko on estänyt tieteen kehitystä. Eli yksinkertaisesti tilanne on ihan täysin vastakkainen opetus. Mä muistan, että mä olin myös lukiossa kerran opettamassa ja mä sanoin niille tämän, että teillä on semmoinen hankala tilanne, että jos te vaikka kokeessa joudutte vastaamaan kysymyksiin. Kun teidän kirjat opettaa teille tosiasioiden vastaisesti, niin saadaksenne kympit, teidän täytyy vastata tosiasioiden vastaisesti siihen kysymykseen. Niin mulle sitten sanottiin jälkeenpäin, että ei semmoista ehkä olisi saanut sanoa siellä. Mutta se on se tilanne. Sitten terveysopissa, niin kuin mä sanoin, siis nythän niille opetetaan se esimerkiksi sellaista seksuaalista elämäntapaa, joka on mahdollisimman epäterveellinen, siis seksuaalinen holtettomuus. Eli sitä opetetaan niin kuin turvallisuuden nimissä. Ja koko sitä läpäisee, koko tätä meidän yhteiskuntaa läpäisee siis tämä tämmöinen luopuminen. Siitä tästä Jumalan valtaistuminen näkökulmasta tai Jumalan totuudesta, jonka varaa meidän länsimainen kulttuuri on rakentunut. Ei tämä rakentunut maallista näille perustalle. Et silloin kun Rooman valtakunta romahti, niin se voima, mikä siellä oli, oli tämä kristinusko. Et kun kristityt kasvoi sen totalitaarisen Rooman keskellä ja he loi sitten Rooman raunioille kokonaan uuden kulttuurin, jonka hedelmistä me nyt nautitaan, mutta jonka sortumista me nyt vähän kerrassaan joudutaan todistamaan. Siis koska nyt se valo ja se siunaus, mikä Kristus on tuonut, niin se hyvä asia alkaa, niin se menetetään, koska jumalaista luopunut ihminen alkaa tuhota itseään. Siis sehän tulee niin kuin kärsistetysmuodossa siis tässä sukupuoliopetuksessa, kun nythän meillä on tulossa esimerkiksi se translain muutos. Siinähän halutaan muuttaa se sukupuolikäsitys niin, että jokainen voi itse päättää sen oman sukupuolensa. Ja sitten tämän pohjalta nuoria ohjataan vaikka näihin niin sanottuihin sukupuolikorjaushoitoihin. Että jos joku nuori kokee, että jos joku tyttö kokee, että se on poika, niin sitä ohjataan käytännössä tämän propaganda, tämä medioiden propaganda ohjaa sitä siihen, että sen pitäisi
vakauttaa jotain. Että sillä on mahdollisuus ottaa hormonihoitoja ja sitten vaikka mennä johonkin suupuolikorjausleikkaukseen. Mutta mitä nämä on nämä suupuolikorjausleikkaukset tai nämä hormonihoidot? Nehän on sitä, että sen sukupuolisuus tuhotaan. Sen jälkeen se ei saa, ei se tyttö enää sen jälkeen pysty saamaan omia lapsia esimerkiksi. Ei se pysty enää perustamaan perheen tässä silloin omia lapsia. Mutta tämä, huomatko siis tämä sana magia? Puhutaan sukupuolen korjauksesta, tarkoitetaan sukupuolen tuhoamista. Ja kun sinne ohjataan, sinne nimenomaan päätyy niin kuin näihin, tähän ryhmisryhmään nimenomaan esimerkiksi tämmöisiä, niin ehkä esimerkiksi kiusattu, koulukiusattu ja seksuaalisesti hyväksikäytetty ja, tai sitten ehkä siis autistisen kirjon oireista kärsiviä nuoria, jotka siis on saatu uskomaan, että heidän ongelmansa ratkeaa, kun me ei mene näihin niin sanottuihin hoitoihin. Niin se on nyt yksi esimerkki vaan tämän taloudellisen mafian niin kuin vaikutuksesta, koska nämä samat ihmiset, tämä taloudellinen niin kuin mafia, tämä taloudellinen eliitti, joka siis rahoittaa tätä propagandaa, tätä niin sanottua transpropagandaa, niin sitten se rikastuu näillä transklinikoina, puhutaan nyt joku Amerikasta. Eli ne on sijoittanut rahaa niihin transklinikoihin, jos annetaan näitä niin sanottuja hoitoja, hirveän kalliita hoitoja, jotka voi jossakin tapauksessa yksi ihminen kertoo, että hänen hoitonsa maksui $1,000,000, koska minkä tähden, koska ne leikkaukset epäonnistuu niin usein. Että hän oli niinku ihan helvetillisissä tuskissa siis niiden epäonnistuneiden leikkausten takia. Tietenkin sitten vakuutusfirma maksaa ne, siis koska siellä luodaan niitä lakeja, jonka mukaan ihmisillä on oikeus näihin niin sanottuihin hoitoihin. Eli nämä rikkaat rikastuu. Ne antaa rahaa näille transpropagandaa levittäville yhteisöille ja sen avulla sitten niinku, ja medioille, kun ne hallitsee näitä medioita ja mediat levittää tätä propagandaa ja myös koulukirjat itse asiassa levittää tätä propagandaa, että sitten sä on onnellinen, kun sun terveys on tällä tavalla tuhottu. Ja niistä raunioituneista ihmisistä ei puhuta mitään, eikä niistä, jotka sitten tappaa itsensä sen tähden, kun ne huomaa, että miten. Niin kuin tässä Hollannissa oli just yksi tämmöinen, sellainen nainen, joka sitten lopulta syntyi sellaiseen perheeseen, että hän syntyi siis tyttönä, mutta vanhemmat olisi toivonut poikaa, niin hän koko ajan koki sen, niin sitten lopulta hän meni näihin hormonihoitoihin. Ja hän, joka oli ollut kaunis nainen, niin hänestä tuli, niin kuin hän sanoi itse, koki itsensä rumaksi mieheksi. Niin ei hän jaksanut elää. Ja hän käytti sitten sitä eutanasialakia ja hän lopetti elämänsä. Et siinä nyt on vain yksi esimerkki siis, että kun aletaan leikkiä niin kuin Jumalan luomistyöllä ja ihmisiä, nuoria harhautetaan tällaiseen. Ja nyt sitten niin kuin puhuttiin tästä päivistä, on niin esimerkki ihmistä, joka vastustaa tätä järjettömyyttä ja tätä julmaa väärän tiedon levittämistä, väärän informaation levittämistä nuorille kouluissa ja medioissa, niin hän pidetään oikeuteen rikollisena. Tuo on hyvä kysymys siis. Nythän tietysti mä ajattelisin näin, että varmaankin siis se on yksi asia, siis perusasiahan on varmasti niin kuin siis rukous. Koska tämähän on siis tietenkin semmoinen, niin kuin, miten mä sanoisin, tämä on aikamoinen sokeus, mikä on ihmiset pallonut näissä asioissa. Mutta sitten tietysti myös tiedon levittäminen. Toisin sanoen, että jos me paljastetaan tätä vääryyttä, siinä määrin kun vaan pystytään, niin kyllä se sitten tulee jossakin mielessä niin kuin ilmeiseksi ihmisille, että tämä on itse asiassa lasten niin kuin kaltoin kohtelua. Ja että näin väärää informaatiota ei saisi jakaa. Että on, se liike on niin kuin vahvistumassa, se kriittinen liike. Ja siellä on niin kuin merkittäviä tutkijoita ja merkittäviä vaikuttajia siinä joukossa. Ja me niin kuin kristittyinä voidaan olla siinä mukana.
ja niin kuin, ja se voi olla ihan henkilökohtaisessa keskustelussa. Henkilökohtaiset keskustelut voi olla ihan tärkeitä. Ja että vaikka ihmiset on niin kuin tällaisessa lumouksessa nyt näiden asioiden suhteen, koska ne on kuullut sitä propagandaa niin paljon, niin ne tunteisiin on kerrottu tämmöisiä niin kertomuksia jostakin ihmistä, joka on syntynyt väärä kehoa, niin miten se on kärsinyt. Ja sitten kun se pääsi näihin hoitoihin, niin sitten siinä tuli onnelle. Siis tämä on se, mitä media levittää, siis tämmöinen tunteisiin vetoava. Että kyllähän se, kun sä on suvaitsevainen ja rakastava ihminen, niin kyllähän sen täytyy saada olla oma itsensä. Mutta ei ole aina hyvä ihmiselle, että hänen itsepetostaan niin vahvistetaan, ja varsinkin nuorille se ei ole hyvä. Että meidän vanhempien, niin kuin, jos olet, sulla on tämmöinen lapsi, jos sulla on, niin silloinhan se, tietenkin meidän täytyy häntä niin kuin, siis rakastaa ja ymmärtää, mutta samalla yrittää niin kuin, avata häntä ymmärtämään, että eihän oikeasti voi koskaan vaihtaa sukupuoltaan. Ei koskaan joku tyttö, tai ei koskaan joku poika, vaihtamalla sukupuoltaan nyt niin kuin näillä lääketieteellisillä keinoilla, niin ei sitten koskaan tule naista, eikä tytöstä tule miestä, ei koskaan. Siis se on vaan se, että se tuhotaan se alkuperäinen sukupuoli näillä hoitoilla. Et nythän kaikki, siis osittain tämä vyöry johtuu siitä, että joko niin kuin kristityt ajattelee sillä tavalla siis niin kuin hyvin sanoisiko lammasmaisesti, että mun pitää vaan totella, tehdä niin kuin mennä tämän virallisen opetussuunnitelman mukaan, mikä on mun mielestä ihan väärä asenne. Ei se ole mun mielestä raamatullinen asenne, vaikka Raamattu kehottaa meitä kunnioittaa esivaltaa, niin ei se tarkoita sitä, että meidän tulisi niin kuin valehdella nuorille. Meidän pitäisi vääristää totuutta. Että kyllä, niin kuin, kyllä mä voin opettaa totuutta, vaikka siis mä olisin niin kuin totalitaarisessa yhteiskunnassa. Mun täytyy vaan tehdä sen niin kuin ovelasti. Eli siis, ja sen täytyy tehdä niin, että ottaa koko ajan pieniä riskejä. Eli ottaa koko ajan sen asenteen, että jos mä tuhoudun, niin mä tuhoudun. Jos mut heitetään ulos, mutta mä en tee sitä helpoksi. Mutta tätä jotenkin ei ole opittu. Suomalainen kristillisyys ei ole sitä opettanut. Mä opin sen itse asiassa, kun mä opiskelin 6 vuotta Jerusalemissa. Ja juutalaiset on sitä tehnyt aina. Et siellä niinku Jerusalemin hebrealaisen yliopiston luennoilla niinku ne toi esille sen, että juutalaiset on aina opettanut. Ne on oppinut sen puhumaan niinku 2 tasolla. Et siinä on se pintataso. Että jos joku olisi joku pintatasolla, ei voida sanoa, että mä niin kuin, ikään kuin mä toimisin opetussuunnitelman mukaisesti, mutta sitten siellä on toinen taso, ja se on se, että mä heitän erilaisia kysymyksiä, mä otan jonkinlaisia esimerkkejä, vasta-argumentteja, joilla mä estän, että yleensä saa aika semmoista keskustelua, jossa se kyseenalaistetaan ja niin edelleen. Eli siis, että mun täytyy vaan siis, ja tämä pätee myöskin keskusteluun vaikka työpaikalla. Että vaikka siellä olisi semmoinen niin kuin muuri, että on kaikki samaa mieltä ja kaikki on samalla tavalla aivopesty, niin edelleenkin hei, mä voin tuoda sinne heitä jotakin kriittisiä kysymyksiä. Ja tämä pätee myöskin siinä, jos mun oma kun lapsi tai nuori on joutunut aivopestymuuriksi ja uskoo, että hän onkin vastakkaista sukupuolta. Niin siihen lapseenkin tehoaa juuri nimenomaan se, että herätän semmoisia kriittisiä kysymyksiä, mä poimin esille näitä ristiriitoja, mitä on tässä opissa. Koska sehän on järjenvastaisia oppeja. Eihän ne kestä siis kriittistä analyysiä. Eli siinä vaan täytyisi aktivoitua, niin kuin älyllisesti meidän kristittyjenkin kannattaisi aktivoitua älyllisesti sillä tavalla, että me osattaisiin taistella näitä vastaan. Et siis ei kannata olla hirveän hyvä uskonen. Et me ollaan menossa sellaiseen yhteiskuntaan, niin tietynlainen pakkoyhteiskunta on kehittymässä, niin Urbrand sanoi, että länsimaisten kristittyä pitäisi oppia niin kuin maailmallisen seurakunnan toimintatapoja. Eli että toisin sanoen, pitää oppia elämään semmoisessa tilanteessa, että meidän vastapuolella on kaikki valta ja meillä ei oikein mitään oikeuksia enää. Niin siinäkin tilanteessa voi toimia. Ilmaiset kristityt elää siinä koko ajan. Ja silti ne niin kuin,
mun käsityksen mukaan kristiusko Kiinassa on vahva, koska ne on, siellä on jotkut muutamat, jotka on uhrannut kaiken, ollut valmiit vaikka kuolemaan Kristuksen tähden, niin se pyhä hengen voima on kuitenkin suurempi pakoinen.